Moi ja tervetuloa seuraamaan meidän kisamaideita. Ei tää ole mikään kisamaide, vaan on opetusvideo, kuinka pilata kisat. No sitä mä just tarkoitin. Tänään on tallikilpailut ja me aiotaan pilata ne. Päästä sadonna vapaaksi, niin mä menen tekemään sen, mitä me sovittiin. No niin, mene. Miten tuo koira tuli? Tätä ei voida laskea. Suoritus pitää ottaa todellakin uudelleen. Valitettavasti meillä ei ole siihen aikaa. No niin, sainpas. Mä hain vielä suitset. Onko tässä puolella vähän? No niin, mä löysään. Ei aina lysterässä. No niin, Choco. Sitten vielä suitset päähän. Mennään, Choco. No, oho. Au. Tossa oli nyt pari hyvää vinkkiä, miten pilata kisat. Ja tämä video loppuu nytkin tähän. Moi moi!